No niin, terve, terve. Tämä on siis Railrus miniklipistä. No niin, testataan kuinka tämä hoituu. Tuosta hyppää. Hyppy. Okei. Se on aika outo peli sinne. Tän saa siis puhelimellekin, että siinä mielessä hyvä asia. Okei, toi sitten. No joo, on vaan niin ärsyttäviä nuo yllätysjutut, kun ne tulee yhtäkkiä siihen. Jos mun ääni kuuluu niin hiljaa, niin laittakaa sitten vaan volume vähän isommalle. Niin. Nyt tulee score. Jokainen mappi on erilainen. No joo, tää oli tämmönen pikku testi, että se oli tässä, että moro.